Kattoluukku saa avattua ja suljettua tosta noin. Tuleeko tää lukko jokaisen mallin vai se Tää on lisävaruste. Kyllä. Eli tää voi painaa tää open, se aukeaa kokonaan. Joo. Sitten meillä löytyy. Alright. Okei, eli painan jarru, sitten drivea, sitten okei. Tää ei edes tunnu autolta. Joo, kun se on se on äänetön, joo. Kyllä. Aika herkkä tuo. Haitaanko sen vasemmalla? Joo. Ja nyt kun mä laitan navigaattorin päälle, niin sulla näkyy myös tuolla sun näytössä näkyy. Tuossa, joo. Miten se ratti, haluatko rattia vielä säätää vai onko se hyvä? Vähän korkeudella. No, voi kyllä hiukan. No, se löytyy sieltä tosi helposti, niin noiden kahden ohjaimen välissä siellä on semmoinen tämän mittainen pieni tappi. Ja sitä pyörittelemällä se on ihan lyhyt. Siellä on vähän taaempana. Paikalta, joo. Takanakaan ei oo ketään nyt. Okei. Eli... Ihan Oho. Ei jää yhtään oottelemaan kyllä. Joo, tää on niin kuin lentokoneessa. Niin, joo. Totta. Tää on myös osa turvallisuutta, pääsee helposti ohittamaan ja näin poispäin. No niin, ei oo ongelmaa sitten. Ohitusongelmia. Ja sitten nyt parkki päälle. Noin. Anteeksi pakki, joo. Ja nyt tuosta vaan start. Nyt voit päästä kaiken. Siis ihan kaikki. Ihan kaikki. Ei tarvitse tehdä mitään. Eiks osuuko se? Ei osu, se ottaa eteenpäin. Siis missäs minä olen? Olenko autossa edelleen? Rattiakin kääntää. Ratti ja peilit ja kaikki. Niin, peilitkin kääntää. Peilit, joo. Ja nyt se työt ihan täydellisesti näiden kahden väliin.